Kuka olet ja milloin ja miksi aloitit kilpacheerleadingin harrastamisen? Olen Niko Latvakoski. Mä aloitin cheerleadingin noin 2 vuotta sitten, vähän vajaa. Ja se lähti vähän silleen extempore. Aiemmin harrastin yksilölajeja, enimmäkseen kamppailulajipuolella. Ja sitten meni maku niihin ja halusin jonkun sellaisen rennon joukkueharrastuksen, missä olisi paljon sellaista, mitä itse tykkään tehdä, esimerkiksi akrobatiaa, muuta tällaista. Aluksi en keksinyt, mitä lähtisin tekemään, mutta sitten tuttujen cheerleadingin harrastajien tyttöjen puolelta näyttivät YouTubesta videoita ja Suomen mestareista, korilloista, ja sitten itse innostuin siitä, lähdin kokeilemaan. Olin aluksi ainut mies Seinäjoella treeneissä ja siitä se ajatus sitten lähti ja innostuin lajista ja ei loppua näy ainakaan toistaiseksi. Miltä tuntuu olla yksi ainoista pojista näin naisvaltaisessa lajissa? Aika mielenkiintoiselta. Aluksi kun aloitin tämän, niin mulla oli itsellä tiettyjä ennakkoluuloja lajia kohtaan ja sitä, miten suhtaudutaan mies-cheerleadereihin. Ja samanlaisia ennakkoluuloja löytyi sitten omalle osalle. Omaksi osakseni sain sitten niin kuin kavereilta ja muilta tutuilta, mutta oma henkilökohtainen mielipide on, että kun pääsee lajiin sisälle, niin tämä laji antaa miehille jopa ehkä enemmän mitä naisille. Pääsee tekemään vaativampia juttuja ja esimerkiksi akrobatiaan miehellä on luonnostaan ponnistusvoimat sillä tasolla, että pääsee nopeasti kehittymään niissä ja kun vain innostusta riittää, niin pääsee todella korkealle nopeasti. Monissa kisoissa olet ollut ja miten olette siellä menestyneet? Täällä Suomenmaalla on ollut 6 kisat ja sitten on 1 kansainväliset kisat takana, eli EM-kisat Italiassa viime kesänä. Ja menestys on ollut tai itse asiassa aika hyvää näin pienellä treenimäärällä, että alle 2 vuoden treenillä voitettiin, tai on tuolla joukkuepuolella löytyy SM-hopeeta, ryhmästunttipuolella löytyy SM-kultaa, EMissä kummallakin vitossia ja nyt viime SM:issä kilpailin joukkueen kanssa sieltä 5. sija ja sitten ensimmäistä kertaa pääsin kokeilemaan paristuntteja ihan kisailumuodossa, niin sieltä sitten pronssimitalli ja olen kyllä joukkueen ja paristuntin suoritukseen tosi tyytyväinen viime kisoja ajatellen.